ja Kanta-Hämeeseen, niin sen jälkeen lauantaina palataan tänne Jyskälän Sydänmaille. Täällä ajetaan sitten tuttuja pätkiä, Leustua, Surkeeta, Urjaa, Jukojärveä ja Isojärveä, ja Laajavuori sitten päättää kilpailun lauantai-iltana Power Stagesinä kello 19:11 alkaen, kun lähtöpaikalla numerolla 66 Kari Hämäläinen ja kartalukijana Pauli Sahonen. Ford Fiesta Super 2-tonninen on tämä auto, ja Pauli Sahonen muistetaan muun muassa Mikkelin SM Vaakunarallin monen vuoden kilpailun johtajana ja sitten aina tasaisesti mukana näin